Joku on. Mitäs täällä on? Täällähän on porkkikala. Tässä 120 riimu laittaa tänne. Täällä on isojakin lahnoja Kynttisjärvellä. Seuraava. Jaha, mut nyt tää onkin. Tää on ihan oikein merkkinen kala. Siinä on semmonen reilu kiloinen ahven. Ahvenen möllikkä. Kuvoja taitaa kuvata nyt omalla puhelimella silleen, että näyttää tuo toinen kamera ihan mihin sattuu. Ihan hyviä ne. Ahven on ehkä kaloista paras. Haluat syödä joka päivä, ei kyllästy. Nämä on vaan niinku vähän kuhakas samanmoisia. Ne kuuluu melkein saman tien. No on se nyt tuo. Nää tuo melassa. Kuhaan. Ei sitten se on tuo vielä. Tässä on kyllä kuhaa, mutta ei se ole tää. Veespäin. Tämmösiä. Tää ei viittitä mitään. Tää on kylmä poika. Joo, ei sitä ei oo edes piikki mukaan. Siinä on joku vähän isompi tuossa. Kun ei nyt vapaisi karkuun. Ei nyt mikään mahdoton on. Tää on kyllä ihan hyvä hau. Minähän nyt lähde mihinkään. Jää se siellä juttu. Tätä pitää vähän komentaa. No niin, siupeli on pelattu. Annetaan vaan. Nää on hauet on tässä järvessä erittäin hyviä, kun nää syö suurimmaksi osaksi muikkuun. Se on niinku sitä parasta kalapulla-aineesta. Niin tylsä puukko, ei saa väriä. Vaikka seuraava kala olikin tässä äärellä. Tämmönen, ja nyt vaikka melkein katkis pois. Tää se vähän rapsaa. Ihan hyvä koko. Tää kylmä poika. Ei, tää onkin. Tää on semmonen 2 kiloa poika.